Johanna Matintalo, loistavat hiidot tänään. Millainen fiilis jäi? No tosi hyvä, että välieräpaikka oli ehdottomasti niin kuin tavoitteena tähän päivään. Ja tuli välieräpaikka ja sitten vielä finaalipaikka. Ja finaalissa pystyin vielä hyvin haastamaan sitä palkintopallipaikastakin omasta mielestäni. Ihan tosi tyytyväinen ja plusmerkkinen päivä. Millaisia fiiliksiä herättää kotiyleisö? Viime vuonna ei ollut ja tänä vuonna vihdoin oli. No ihan mieletöntä, että tuntui jo just alkupäivästä, että on hirveästi katsojia, mutta sehän päivä edetessä vaan lisääntyi ja nyt varsinkin finaalivaiheessa niin ei niin kuin tällaisissa tunnelmissa ole vuosikausiin päässyt hiihtämään tai urheilemaan, niin onhan se tietyllä tavalla paluu vanhaa eikä edes oikein muistanut, että kuinka kiva ja hienoa hiihtää, kun on paljon katsojia ja ääntä. Ja varsinkin kun ollaan Suomessa, niin tietenkin meille se kannustus on vielä vähän spesiaalimpaa, niin ihan mieltön päivä. Kiitos paljon ja tsemppiä huomiselle. Kiitos.